No Markkuun luontopolkua lähdettiin tekemään ihan vaan sen takia, että meillä on tosi mahtava ja monipuolinen luonto. Se on ollut niin kuin silloin 90-luvun lopussa se oikeastaan se asia, minkä takia on lähdetty tämmöistä luontopolua ylipäätänsä tänne tekemään. Luontopolun toteuttaminen talkoovoimihan on melkoista, sanoisinko, urakkahommaa. Eli siihen tarvitaan paljon porukkaa ja se on yksi homma, mihin tarvitaan tietenkin ihmisiä, että saadaan myöskin yhteistyökumppaneita matkaa, mutta myöskin sitten alueen asukkaita matkaan. No mahdollisuuksien Markkuu-hankehan me sitten haettiin ihan sen takia, että me pystyttäisiin tietenkin peruskunnostamaan tuota polkua ja myöskin kehittämään sitä monipuolisemmaksi, mitä se nyt sitten oli aikaisemmin ollut. Ja siinä oli paljon sitten myöskin takana se, että meidän kylän lapset ja nuoret kaipas myös sinne semmoista ikään kuin toiminnallisuutta tuohon polulle ja sitten haluttiin myös niiden toiveita toteuttaa. On tosi helppoa, kun tuo luontopolku on tuossa niin lähellä, niin lähteä lasten kanssa vaikka retkelle, että lapsethan tykkää retkellä käymisestä ihan älyttömän paljon ja on mukava, että siinä ei ole sen enempää järjestämistä. Ne pääsee tämmöiseen valtavaan puuhamaahan heti suoraan kotiovelta. Se on tosi tärkeää, että voi lähteä liikkumaan luonnossa, jos ei vaikka ole niin tottunut lähtemään mettään tai muuten luontoon omin päin, niin ainakin se varmasti madaltaa kynnystä, että tietää, että voi lähteä sellaisen polun ensiksi vaikka retkeilemään ja seikkailemaan. Markkuun luontopolku tuo kyllä tosi paljon lisäarvoa Tyrnävälle ihan matkailukohteena. Ja toki semmoisena houkuttimena, että moni tässä käy luontopolulla ihan ensimmäisen vierailunsa Tyrnävän kunnassa. Ja siitä onkin paljon keskusteltu, että tämä on semmoinen vähän niin kuin sisäänheittopaikka. Ja yksi tosi iso matkailullinen plussa meidän näkökulmasta ainakin niin kunnalla. Tämän tyyppisissä hankkeissa, joissa kunnostetaan erilaisia lähimatkailukohteita, yhteistyön merkitys on tosi suuri. Itse ajattelen, että sille ei oikeastaan voi edes rahallista arvoa laskea, että se on todella tärkeää ja siihen kannustan kaikkia.